Ja nyt sitten seuraavaksi on luvassa Rastamanin eli Helakun haastattelu tässä. Ja häneltä tulee sen jälkeen setti omaa matskua. Joten otetaan puhelu ja kysellään vähän, että minkälaista matskua sieltä on tulossa. Soitetaanpas hänelle. Moi. No moi. Kuuluuko sinä? Joo, hyvin kuuluu. No niin, nyt olisi sun vuoro. Joo. Siisti kyllä toi, kun näkyy striiminä, videostriiminä toi niinpä. Juttu. Tosi joo. Magia juttu. Se oli vähän sillä aika viime tingassa saatiin toimia, mutta saatiin kuitenkin jotenkin toimimaan. Et jatkossa pitää saada ne äänet vaan vielä sitä kautta, mutta nyt mulla ei ollut yhtään paikkoja, mihin mä olisin kytkenyt sen tuossa mikserissä. Niin, ja sitten pitää lisätä kaikki kategoriat ja niin. Otsikot tuonne Twitchiin. Niin, semmosetkin vielä hienoudet. Ensi kerralla varmaan sitten on vähän paremmin tuo videostriimikin. Joo. Jee. Yeah. Mut hei, kerroppas vähän tosta sun setistä, mikä me laitetaan, että minkäslaista matskua? Mitäs se? Mulla on hirveesti tehty breakcore-biisejä, mut mulla on vähän se vika aina, että ne soundit on vähän mitä on. Mun valikoit on vähän sellaisia, missä on vähän puhtaammat soundit ja kovemmat. Siitä tulee ainakin muutama Venetian Snares Mashup remixi ja sitten 4 muuta biisiä. En mä muista edes, mitä mä laitan. Joo. Mut kaikki omaa kuitenkin sun matskua on ja niitä on varmaan... Joo, niin omaa kuin remixit voi olla. Onks mitään semmoista uutta siinä? Onks kaikki julkaistuja biisejä jo? Joo, kaikki on ehkä jossain. Mä teen niin paljon musaa, että mä muistan mitä mä oon julkaissut missään enää. Mulla on kova levy täynnä kaikkea biisejä. Niin. Joo, hyvä. Kerro kaikille noille kuuntelijoille vielä, että mitä ohjelmaa sä käytät ja laitteistoon noiden biisien tekemiseen? Mua trackeri jätkä, mä oon aloittanut joskus Amiga trackerilla ja mä teen nykyään Renoissa trackerilla ainakin breikkoreja. Sit mä oon ruvennut tekemään vähän tuolla Abletonilla jotain juttuja. Sit mulla on syntikoit hirveän määrä ja kitaraa ja bassoja, sähkörummut ja kaikkea. Mä oon aika megalomaaninen ton musiikin suhteen. Niin, mut niin. Se on tosi magea juttu. Sit on mielenrauhaa ja ei tarvi stressaa niin paljon. Niin, ja hirveen monipuolisesti kaikkea on niinku, millä tehdä sitä soundia. Että ei vaan yksi ja sama ole, että kaikenlaisilla erilaisilla laitteilla voi ne väsäillä. Niin, mutta sitten samalla käy silleen, että mä en ikinä tee samanlaista musaa. Silleen, että jos haluaisi joskus vaikka menestyäkin musalla, niin siinä pitäisi kai vetää vähän samaa. Niin, sulla on semmoinen oma tyyli. Silleen, niin kun mä teen klassista ja mä teen funkia ja mä teen breikkoreja ja kaikkea oikeastaan. Se on vaan hyvä asia, että on monipuolista soundia oikeesti. Niin. Mm. Ainakin meille, jotka kuuntelee niin. Erikoisempaa musaa. Niin. Niin, kyllä. Sano nyt vielä, mistä sun musaa voi hakea. Bandcampissa ainakin on Helakun nimellä. Sitten sieltä löytyy Rastamon nimellä kans. Sellaista vähän melodisempaa musaa. Sieltä voi ihmiset käydä hakemassa ja kuuntelemassa. Joo, sit on rastamon.net. Mä en oo päivittänyt sitä varmaan pari vuoteen, mutta siellä on kaikkea linkkejä joka puolella. Se on vähän niinku sellainen portaali. Joo. Onko sulla nyt mitään uutta prokkista alkanut siinä? Oot sä tehnyt jotain uutta juttua? Joo, on mulla hirveä. Mulla on monta tuntia julkaisematot musaa tuolla. Sit mä teen pari pelimusaa. Ne tulee ulos jossain vaiheessa. Toinen on sellainen fantasiapeli ja toinen on sellainen... Sellaisen graafikon tekemä peli, sellainen point ja click juttu, jostain fantasia-otusmaailmoista. Joo, eli jossain vaiheessa sellaistakin tulossa. Joo. Joo, tosi hyvä. Sitten mulla on vähän idea sellaiseen peliin, sit mä oon ajattelut, että mä teen siihen peliin sellaista acidia, mikä on 303 soundeilla. Kaikkiin leveleihin pelkkää acidia. Mut se tulee ehkä sit joskus syksyllä tai talvella. Onko se sun oma peli siis? Joo. Oot ite tehny sen, koodannu? Ei, se on vasta itse asiassa vasta niinku, en mä ois aloittanut tekee sitä. Mä oon vaan ideani ja miettinyt, miten mä toteutan niitä juttuja. Kyllä. Joo, se on hyvä, että on ideoita ja voi niinku aloittaa ja musankin tekemisen siihen ilman, että on peliä olemassakaan edes vielä. Mutta... Niin, sitten mä aina visioin kaikkea ja sit mä teen vasta jälkikäteen niitä. Silleen hautuu ne ideat. Joo.
Niinhän se on hyvä. Hyvä olla kaikenlaisia prokkiksi. Mitäs sitten vielä keksit? Tässä on vielä 5 minuuttia aikaa. Haluatko sä jotain kuuntelijoille sanoa? Mitähän mun pitäisi sanoa? Mä en ole hirveän monta kertaa haastateltu. Nexus vainaa joskus mua haastatteli kyllä Kaaksel kanssa. Niinpä. Se kääntyi sellaiseksi, että mä rupesin kysyä siltä kysymyksiä ja sitten se meni jotenkin haudusti. Joo. Mäkin muistan niitä kyllä. Oi, että ne oli kyllä hauskoja juttuja. Kyllähän tässä nyt jatkossa voisi tehdäkin jotain tämmöistä vähän enemmän, että ottaisi enemmän niin kuin haastatteluja, että tulisi näitäkin niin. Vähän puheitakin mukaan enemmän, eikä vaan pelkästään musaa aina. No kyllä se vähän elävöittää varmaan kuuntelemista. Mm. Joo. Kyllä sitä on tässä, ihmiset on toivonut jo, että otettaisiin vähän enemmän puheohjelmaa, niin jos sitä jotain tämän tyyppisiä lähetyksiä rupeaisi vähän niin kuin useamminkin tekemään. Niin, pitäisi olla eka vaan hirveästi asiaa, mitä sanoisi. Niin. Saisi koottua ne vielä järkeviksi lauseiksi. Niin, vähän kirjoittaa ylös, mistä kaikesta haluaa puhua ensin sitten. Niin, siinä mua kyllä ollaan huono. Ja mitä tuu ikinä suunniteltu etukäteen. Niin. Tulee vaan vähän inspiraationa sitten aina. Niin, sellainen spontaani niin. Inspiraatio. Niin. Kyllä. Mites noista sun tämänhetkisistä biiseistä, mitä tuolla on, niin mistä sä niitä sampleja ja niitä soundeja, niin teet sä ite ne vai tuleeko ne jostain valmiina vai miten se tapahtuu? Sekä että. Vähän riippuu. Aika paljon mä käytän valmiita sampleja, mutta mä teen sinne joukkoon omia sampleja. Sitten on virtuaalisyntikoit paljon. Niissä on tosi hyvät soundit nykyään. Kyllä. Ja sitten no sitä aina tehnyt trackerilla musaa, niin niitä sampleja osaa säädellä kyllä aika paljon. Ja niitä on kertynytkin aika paljon tuonne kovalevy syövereihin. Niin, eli ei lopu heti kesken, että siellä riittää matskua pitemmäksi aikaa? Ei, mulla on varmaan joku 100 gigaa ainakin. Ehkä 120 gigaa sampleja. Joo. Sieltä on hyvä poimia vaikka mitä. Ruveta muokkailemaan niistä vaikka mitä. Niin. Mites haluisit sä joskus live-keikkaa vetästä? Ihan tuolla jossain bileissä. Kyllä varmaan, eiköhän ois se kiva. Varmaan valmistelis paljon enemmän huolella, kun yleensä ne on vähän tollasia juostekustuja juttuja, mitä tekee kauhealla kiireellä vaan. Niin, pitäähän sitä tietysti valmistautuukin ja sitten täällä on oikeanlaiset bileetkin vielä, missä sitä soittaa. Niin, nimenomaan. Niin. Ei tuu oikein tota psykeä tehty, kyllä sitä soi ihan joka bileissä nykyään. Eli meidän pitää järkätä semmoset kaosbileet, mihin sä tulet sitten soittaa. Niin, jos sellaisia ei oo, niin pitää tehdä sellaisia. Niin, niin se vaan on. Ei semmosia varmaan oo oikein, eikä varsinkaan täällä päin Suomeen, missä me on nyt asutaan. Mut kyllä niille varmaan kysyntää, kyllä jengi dikkaa nykyään vähän rankemmastakin teknosta aika paljon. Kyllä. Vaikkei se nyt missään radioissa soittaa, ei oo missään levylistolla. Niin. Se on vaan, sitten pitää vaan tavoittaa ne kaikki ihmiset, jotka niinku haluaisi sitä kuunnella, että tulee porukkaa sit kans mestoille. Sehän niin. Niin. Joo, mainostaminen on kyllä perseestä silloin. Niin, niin. On tosi huono siinä. Niin, se on kyllä vähän, että sitten tarvii monta yhteyksiä olla niin kuin ihmisiä, että pystyy niin kuin levittämään tietoa. Joo, oikeat kanavat vaan, niin kyllä se niin, levii sitten kulopalkki. Nimenomaan. Haluatko Erik sanoa jotain? Moi. Erik, moi. Maailmanmatkaajalla. Kyllä. Jos mä voisin kokea kateutta, niin mä olisin kateellinen sulle, mutta kyllä mä vielä leppäivä itsekään. Meidän pitää kuule tulla käymään siellä sun luona tässä joskus taas. Niin, tervetuloa tänne vaan. Keväällä ei ole niin paljon ötököitä. Aivan. Joo, ootan innolla, että mitä soitat sieltä. Joo. Minuutti aikaa ja sitten lähtis toi setti soimaan tossa minuutin päästä. Mä oon tässä taustalla soittanut vähän noita ilmaisia biisejä aina tässä taustalla kuuluu. Niin sitten lähtee. Mutta haluatko jotain loppusanoja tässä nyt vielä sanoa, että kuuntelijoille ennen kuin mä laitan päälle tästä näin. Semmoinen tiivistelmä. Mitäs mä haluaisin sanoa? Älkää uskoko mitään, ottakaa ennemmin selvää asioista. Opetelkaa itse ja kokeilkaa, niin te opitte parhaiten. Toi on kyllä viisaita neuvoja. Pitää näissä viisaita lainoja. Kyllä, joo. Mut joo, breikatkaa ihmeessä kore käynti. Kyllä, laitetaan nyt tästä soimaan ja otetaan mitä sieltä tulee. Kiitos ja kiitti paljon haastattelusta ja palata. My pleasure. Moikka. Moi.
We'll be right back.
I'm sorry.
Thank you.
got something I want everybody to know. Hey, buddy boy. Hey, psst, buddy boy. Hey, you know who you are, motherfucker. You thought I couldn't do it without you, right? You stupid motherfucker. Those who wish to possess the current, those who have misunderstood and desire to intellectualize it, have begun to produce seasonal rituals and initiatory rituals and other old eon devices. This is a magical cul-de-sac. The very power of chaos is in its spontaneity. It is in the act of pushing ourselves out on a limb that we encounter chaos force. A ritual is traditionally a map of consciousness precisely devised to protect the operant from chaos. In short, there is always room for new chaos magic methods, but no room whatsoever for chaos magic rituals per se. Unfortunately, it is in the nature of our species to at least reason about any mystery, so that we may get to know it better. Certain commentaries upon chaos magic are helpful. All else to be discovered by the chaotic him or herself, through him or herself. There should be no commentary or explanation to formalize a dogma. Thank you.
We'll be right back.
true picture of our lives. Mission team to work, it'll be the first big step to establishing a colony out there.